Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt tuon Niina Malmin haastattelun katsoin loppuun ja hän onkin siis toinen varapuheenjohtaja, en muistanut sitä. Ja se, mikä siinä oli surullista, niin hän on nyt siis syöpähoidoissa ja se on tietysti vaikuttaa hänen esiintymisensä ja olemukseensa. Ja pyydän anteeksi sitä, että se vaikutti kovin semmoiselta radikaalilta, mutta se johtuu nyt näistä syöpähoidoista. Ja tämä vaan on hyvin tärkeä asia meidän panna merkille, että nämä esimerkiksi syöpä on niin yleinen sairaus. Siinä on kehitytty sen hoidoissa ja menetelmissä, mutta edelleenkin ihmisiä kuolee ja kärsii tämän syövän seurauksista. Tämä Karikin, Martti J. Kari, hänellähän oli 4 kasvainta, eli niin vakava paikka hänelläkin oli, ja hän kuitenkin joutui kärsimään ja urheollisesti sitten taisteli sitä syöpää vastaan. Eli koko tämä meidän terveydenhuolto, homma, niin korjatkaa jos mä väärässä, niin kyllä se olisi tärkeää, että me siirryttäisiin sairauden hoidosta mahdollisimman paljon terveydenhoitoa. Eli satsattaisiin tämmöiseen kaikkeen sellaiseen, mikä ennaltaehkäisisi näitä vakavia sairauksia. Eli kysymys on elintavoista, kysymys on myöskin lääketieteen kehittymisestä. Monet on sanoneet, että jos näitä voimavaroja, joita maailmassa on, huomattavasti enemmän keskityttäisiin esimerkiksi syöpähoitojen kehittämiseen ja syöpien niin ennaltaehkäisemiseen, että niitä mahdollisimman varhaisessa vaiheessa havaittaisiin. Esimerkiksi monet syövät ovat sellaisia, että jos ne ajoissa havaitaan, niin ne voidaan parantaa hyvin, hyvin pitkälti. Tässä on aika moni mieskin mulle kertonut, jotka on yhdytuneet, esimerkiksi on tämä eturauhassyöpä, niin heidän viestinsä on se, että miehet liian harvoin käyvät testaamassa tätäkään asiaa. Ja sitten jos se eturauhassyöpä pääsee pahasti etenemään, niin se voi olla sitten kuolemaksikin. Joka tapauksessa ei ole mitään järkeä päästää sitä menemään pahaksi ja se saattaa levitä. Ja sitten sen hoitaminen on yhä vaikeampaa. Mutta lääketiede on tehnyt tässä tällaisissa asioissa aikamoista eteenpäin menoa. Ja kysymys on nyt siitä, että me tarvitsisimme, niin kuin tuossa hallitushommassakin, niin kun meidän sote-homma on nyt niin kuin se on, että sote-ammattilaiset on täysin tyrmänneet koko sote-uudistuksen, 70% antaa sille alimman mahdollisen arvosanan ja noin 30% toisiksi alimman, ja vain muutama 10 haastatteluista antoi sitten edes neutraalin arvosanan. Niin nyt meidän kansa, niin tämä terveydenhoito, niin se on vakava kysymys. Meidän väki on vanhenemassa yhä enemmän, ja silloin tulee ihan tämmöisiä sairauksia, jotka tulee jo iänkin mukaan. Niin meidän pitäisi saada tämä terveydenhoito homma paremmin toimimaan, ja siihen pitäisi tehdä kaikkensa, ja meidän pitäisi löytyä sieltä eduskunnasta semmoista yhteishenkeä. Ensinnäkin lopetettaisiin nyt tämä hallituksen parjaaminen jollain menneillä rasismijutuilla, ja keskityttäisiin nyt todella niihin uudistuksiin, joita tarvitaan. Ja niitä asioita, mitä tämä edellinen hallitus jätti tekemättä eri syistä. Mutta sellaiset asiat, mitä kannattaa, niin olisi toivottavaa, että kaikki puolueet ottaisi vastuun. Tämä Suomen kansa, niin sen etu pitäisi olla yhteinen. Tämä ajatus siitä, että mennään vaan tämmöisten poliittisten jakolinjojen mukaan, ja että hallitus on samaa, mitä paperia se tekee, ihan sama, mitä se kirjoittaa, niin sitä ei hyväksytä sen takia, että se on vain väärä hallitus. Niin onhan se aika erikoinen tilanne. Et tosiaan tämä Niina Malmi sanoi, että tämä paperi sinänsä on hyvä paperi.
Mutta että sitten kun häntä tivattiin, niin hän osannut sanoa mitään muuta kuin, että tosiaan väärä porukka on sen tehnyt suurin piirtein. Niin tulee tosiaan mieleen näitä tapauksia, mitä maailmallakin on ollut, että monesti monet hyvät asiat, niin ne on jäänyt kokonaan suorittamatta tai ei ole uudistuksia tehty sen takia, että väärä porukka on niitä ehdottanut. Aika monessa kunnassakin on esimerkiksi, jos se joukko, joka ehdottaa jotain ihan hyvää ehdotusta, mutta jos se on väärä porukka taas tiettyjen, joilla on siellä hallintaoikeus, niin eipä sitä asiaa sitten toteuteta. Eli tärkein asia meillä olisi lähteä nyt tekemään näitä hyviä asioita, mitä siellä hallitusohjelmassa on. Ja jos siellä on jotakin, joka ei ole parasta mahdollista tai ei ole hyvää, niin siitä pitäisi asiallisesti keskustella. Ja budjettipäällikkö, tämä virkamies on sanonut, että kyllä kaikki ne realiteetit otetaan huomioon, niin myöskin Riikka Purra, valtiovarainministeri, on sanonut. Kysymyshän on siitä, että tietysti näitä sosiaalipuolen leikkauksista, niin kyllähän se tietysti on kokoomus, joka niitä on ajamassa. Mutta kokoomuksella on motiivina se, että ne leikkaukset kohdistuisivat ja tulisivat sillä tavalla, että ne kannustaisi ihmisiä menemään töihin, koska se on niin kuin kuitenkin paras asia, että ihminen tulee omillaan toimeen. No, tästä käydään keskusteluja, näemme sitten, mitkä ne lopulliset lait ja muut on. Ja semmoista se on. Tuo hallituskin on, ei siellä voi joku puolue vaan toteuttaa omaa tahtoaan. Kokoomushan teki siinä mielessä aika taitavasti, että se laati pohjapaperin, jossa se keskustelu siis, se antoi raamit keskustelulle. Ja nämä taloudelliset ongelmat meitä uhkaa, heillä on taantuma, joko pitempiaikainen, lyhyempiaikainen, syvä tai matala. Aika näyttää, ei nämä ennusteet kauhean hyviä ole. Ja sen takia niin pitäisi tehdä kaikki se voitava, että me Suomen kansa ja Suomi pärjäisi mahdollisimman hyvin, eikö niin? Ja siinä ei saisi nämä puoluerajat olla esteenä kansan parhaaksi toimimisessa. Mutta se on ollut vanhastaan, että tuolla politiikassa kähmitään ja tehdään sitä ja tätä. Ja sen takia on ymmärrettävää esimerkiksi, että perussuomalaiset ei ole lähtenyt siis semmoista nöyrystelylinjaa, että he esimerkiksi maahanmuuttokriittisyydestä luopuisi. Niin se on tervettä, tämmöinen kriittisyys. Kysymys on siitä, että mikään rasismi ei ole tietysti oikein. Mutta sekin on aina, että mikä sitä rasismia milloinkin sitten on. Tällä tavalla minä mietin näitä asioita ja toivotaan nyt, kohta perjantaina on sitten äänestys, jossa äänestetään hallituksen luottamuksesta ja kahden Rydmanin ja Riikka Purran luottamuksesta. Ja nyt sitten nähdään, että missä se RKP seisoo. Keskustapuoluehan on antanut ymmärtää, että se saattaa äänestää hallituksen luottamuksen puolesta ja mahdollisesti näiden kahden ministerinkin luottamuksen puolesta. Sitä nyt ei tiedä, he siellä pyrkivät sitten taktikoimaan. Mutta keskusta ei varmaan haluaisi tämän hallituksen kaatuvan, sen monet jo kommentaattoritkin oivaltaneet, että keskustan kannalta tämä hallitus ajaa juuri sellaisia asioita, mitä keskusta haluaisi ajaa, mutta nyt keskusta ei joudu ottaa vastaan niitä negatiivisia seurauksia, kun siellä on semmoisia, jotka on vähän kiistanalaisia ja aiheuttaa keskustankin jäsenissä, että kaikkia kohtia ei ehkä hyväksytä, mutta nyt keskusta sallii tämän hallituksen toimia, niin se pyrkii siitä kermana saada ääniä itselleen. Eli keskustan näköjään motivaatio on yksi ja ainoa saada mahdollisimman paljon kannatusta korjattua. Sehän on tietysti Saarikon, joka on jo johtanut kahteen vaalitappioon keskustan.
niin se näyttää nyt olevan se idea. Mutta mitä tämmöisellä keskustan linjalla sitten on, saavutetaan? Jos keskusta olisi siellä hallituksessa, niin ei tarvitsisi edes keskustella näistä kysymyksistä, jos he olisivat siellä luotettavana hallituskumppanina. Ja kun kerran keskustan äänestäjät lähes kaikki hyväksyvät melkein kaiken siinä hallitusohjelmassa. Ja näin ollen, niin onhan tämä aika erikoista peliä keskustan taholta. Mutta sellaista se politiikka on valitettavasti. Jos te haluatte minun kanssa tämmöisiäkin miettiä, niin älkääpä epäröikö, tilatkaa tämä kanava, ei edes maksa mitään ja peukutetaan yhdessä. Kiitos, kaikkea hyvää teille ja koko Suomen kansalle ja kaikille kansan edustajille ja päättäjille myös. Kiitos, hei hei.